Mikä me kohtuudella? Tulisit ite laittamaan huoltoukot. Voi Jeesus, miten laitetaan. Hommatko huoltomiehet noihin pehki, kun ei tiedä varmaksi, missä on vikaa. Vaiha kaapeli, vaiha boksi, mitenkään eivät tiedä. Mitenkään eivät tiedä. Ihan tyhjää hommaa vain teetättä. Se on joku kirjaus tätä työmaasta, kun se on aina tämmöistä taistelua. Se on aina kauhea tappelu ja taistelu tässä koneiden kanssa. Ei tätä saa. Menipähän tuon viimeksi, niin nyt ei millään. Kaipa se on tämäkin tuossa ite tehtävä. Se taas mennä raksaprojekti ja pukka. Ja vieläpä oikein stadionluokan mittakaavassa. Mutta tällä kertaa me jätetään kakkosneloset ja ruuvinvääntimet ja naulat ja vasarat veksiä. Vaihdetaan vähän toisenlaiseen materiaaliin. Se olisi meinaa tuo Tanskan lahja maailmalle. Kenties maailman käytetyin rakennusmateriaali. ABS-muovi! Tai ainakin maailman uusio käytetyin rakennusmateriaali. Eli Lego. Meillä on semmonen homma, kun rakentamisen on näille joskus nulikkana aloittanut, niin sehän ei lopukka ihan tuosta nuin vaan. Onneksi on jälkikasvua, niin voi vaimolle perustella tätäkin vinksahusta, että hyvänä isänä, lapsellehan minä vuon. Mutta tähän heti alakuun on laitettava semmonen disclaimeri, että minähän en alakuunkaan ole mikään tosi rakentaja tälläkään saralla. Ja semmoset painii ihan toisissa sarjoissa. Minä kun on tottunut vääntämään 70-luvun perusleikojen peruspalikoilla, niin sitä on nuoma vänkyrällään, kun käy näitä leikoja läpi ja huomaa, että täällä on tämmöstä ja tämmöstäkin palikkata olemassa. Joten hattu piasta jokaiselle, joka näitä oikeasti jaksaa värkätä. Mutta tuo mun 11-vuotias esikoinen on ollut tuolla näytteleasettajana muutamilla leikomessuilla ja minä sitten huoltajan roolissa siellä tietenkin mukana. Ja pikkuhiljaahan se on alkanut vanhan suola janottamaan, kun on nähnyt ihmisten rakennelmia ja ideoita, mitä ne on siellä toteuttanut. Ja tuo lapsukainen teki tuossa viime vuoden leikomessuille semmosen pikkusen pesäpallodioraama ja... Eikö aika hauska ajatus? Ja minähän sitten innostuin siitä loistavasta ideasta. Minua ei niin kiinnosta rakennella semmosia asioita, mitä mä oon jo joskus jossain nähnyt jonkun tekevän, mutta pesäpalloa ja leikoja mä en ollut vielä kenenkään nähnyt aikaisemmin yhdistelevä. Joten minähän sitten nohevana isukkina varastin lapsen idea ja... Mutta nythän me lähdetään kahtomaan, miten Lego-ukolta sujuu superpesis. Joko pelataan pesäpalloa? Se olisi Hyvinkään Tahko vastaan Sotkamon Jymy ja uusi tulla Pihkalan stadionilla. Se on siinä suomalaista jotakin, tiedätkö, sielunmaisemaa. Ja tämän rakennelman suunnitteluhan alkoi joskus viime syksynä Helsingin Lego-messuilta ja osia alettiin hamstrailemaan jo silloin. Ja kunnolla vauhtiin päästiin tuossa alkuvuodesta Lahden Lego-messuilla, kun suunnitelmat alkoi vähän tarkentua, niin ties selkeämmin, että minkälaisia osia sitä tarvii suoha. Ja miksikö just niillä messuilla? Otetaanpa semmonen pikkunen behind the scenes -kurkistus tähän heti alkuun. Lego-messuilla kun on semmoisia rakennuspisteitä, missä on ihan jumalattomasti legoja, mistä messuvieraat saa sitten päivän aikana rakennella. Ja yhtälönähän se on sitten, että siellä on messupäivän päätteeksi ihan pilvin pimmeen niitä Lego-rakennelmia. Mutta sitten siellä varmaan käy taikuri, joulupukki vai itse Mr. Lego. Ja hokkus pokkus. Seuraavana messuaamuna on taas rakennelmat kadonnut ja on taas ihan jumalattomasti irtonaisia Lego-palikoita. No ei se ollut mitkään näistä edellisistä arvuutteluista, vaan kun päivän päätteeksi ovet messuyleisöltä sulkeutuu, niin näytteleasettajille on mahdollisuus osallistua näiden rakennelmien purkutalkoisiin. Ja sillä tavalla voi sitten tienata lahjakortteja messujen Lego-laareille. Eli ilmaisia legoja. Ja sieltä kahlualtaastahan sitä on sitten keräilty pohjia tähänkin tekeleeseen. Tietysti jos olisi rahaa kuin roskaa, niin Legolla on semmonen Pick a Brick-palvelu tuolla, josta voi sitten tilata vaikka koko katalogin laajuudelta irtopalikoita. Ja myöskin sieltä jonkun verran tilattiin osasia, mutta mahdollisimman pitkälle koitettiin pärjätä näillä olemassa olevilla palikoilla. Noniin, nyt on lyöty homma konkretian tasolla käyntiin. Tässä on kuukausi Lego-messuihin suurin piirtein aikaa ja tässä vaiheessa pitäisi ruveta laittamaan palasia yhteen, niin lähdin sitten tekemään rakennetestiä, mikä kestää sitten tarvittavan painon ja miten saa kaikki nämä kulmat oikeanlaisiksi tässä katsomon katososassa. Se mikä tähän vielä tulee sitten on tähän semmoset kulmaosat, mitkä tulee 23 asteen kulmaan, niin se aiheuttaa tuossa oma hankaluutensa, mutta tää nyt näyttäisi siltä, että
Tällä me ehkä päästään eteenpäin. Mutta jes, jatketaan hommi. Seuraavaksi pelaillaan vähän virtuaalipalapeliä siitä, että miten nämä meidän pohjalevyt saisi mahdollisimman hyvin riittämään. Paljon joutuu käyttämään noitakin autotiepohjia, jossa ei ole suoranaisesti noita nypyköitä mihin kiinnittää, mutta eiköhän ne palikat siinä pysy. Sitten vaan levyä lattialle ja palikkata toisen päälle. Tämmöstä pientä knoppia tähän väliin, kun näitä tummanpunaisia pleitteja tänne nakuttelee, niin Lego-rakentajien keskuudessa sellainen known fact. Siellä on Legoissa muutama väri, jotka on huomattavasti heikompia kuin kaikki muut. Ne on muutamia näitä uudempia värejä, mitä ei ole ihan hirveän kauan vielä markkinoilla ollut. Ja tämä tummanpunainen, mitä tähän kenttään tulee, niin tämä on yksi niistä. Heikohkoa on. Mutta ei anneta se häiritä. Jatketaan hommia. Sieltähän tulikin puuttuvia palasia Tanskan maalta. Suohan laitettua homma kassi. Katsotaanhan mitä tätä löytyy. Lähetyslista. Tää osais lukea tanskaksi, niin sinä ei aata kun laittaa peruna suuhun ja... Jonkinlaista pleittiä ja lusikkata ja sen semmoista. Näin. Noniin, täällä alkaa olla aika hyvin kasassa. Messuihin on semmonen 5 päivää aikaa, mutta konkreettista rakennusaikaa ehkä 5 tuntia jäljellä, joten
Keskitytään seuraavaksi vähän detskujen tekemiseen ja laitellaan kaikkea semmoista pientä, että saa vähän elävämmäksi ton kentän, mutta katsotaan mihin aika riittää. Muutamissa jutuissa tässä joutuu pikkusen fuskaamaan, kun noista leikoista ei ole saatavilla ihan kaikkea semmoista, mitä tässä tarvii. Niin, näille Sotkamon jymyläisille ei löytynyt kypärää, niin tai siis löytyi violettia kypäriä, mutta ei oikeanlaisia. Nämä on tämmöisiä moottoripyöräkypäriä. Otetaan näistä ylimääräiset pois ja mä homman näistä peliasuista, niin rapsutellaan näistä ylimääräiset nuo printit pois ja fiksaillaan vähän se. Kun nyt tehtiin nämä jymyläisten kypärät tälleen suhteellisen aidon näköiseksi, että on reikä tuolla päässä, niin kuin pesäpallokypärässä tuppaa olemaan, niin tehdään nuo tahkolaiset myöskin. Sitten vedetään vielä lakka tuohon pintaan, niin tuo hiomisjälki ei näy tuommoisena mattana, vaan saadaan leikokon näköinen kiiltävä muovi siihen niin kuin oikeissakin ukkeleissa ja assessoreissa. Tällä lailla, mutta nämä nyt ei vielä näytä ihan aidolta pesäpalloilijoilta eikä joukkueen väreiltä, joten meidän pitää tehdä tässä pikku toimenpiteitä. Ja eiköhän me tehdä vielä joukkueen logot sun muut ja tehdään samalla kun lähdetään semmosia rinttailemaan ja ränttäilemään, niin mainoksia ja kylttejä ja muuta semmoista, mikä saa sen stadionin näyttämään vähän aidommalta. Työsuhde-etuna tämmönen mahdollisuus käyttää tämmöstä tarraleikkuria kautta printeriä, niin sille kun myös syötetään vähän tiedostoja, niin se meille laittaa muutamalla Lego-ukkelille paijan tulemaan. Tämmösiä löytyy myös pääkaupunkiseudun kirjastoista ihan ilmaiseksi käytettäväksi. Kannattaa ihmeessä ottaa haltuun. No niin, nyt on käyty rinttailemassa ja ränttäilemässä ukkeleille paitoja ja kentän laitaan mainoksia ja muita kylttejä. Pistetään ne paikalle. Aika hyviä tuli noista printeistä. Onhan tämä melkoista nysväystä. Hieno säätää tämän koko luokan detskuja, mutta kyllä tästä tulee hieno. Tämmöiset pienet yksityiskohdat tuossa isommassa teoksessa kyllä omasta mielestäni kruunaa sen koko homma. Koitetaan tehdä se mitä nyt ehditään tässä viimeisenä tunteina. Semmonen ongelma noissa leekoissa, että pienin mahdollinen pesäpallo on tämmönen Technic-nuppi, mikä on vaan semmonen kun on norsupallon kokoinen suhteessa noihin leekoukkoihin. Mutta mehän käytiin koiran kanssa tuolla lenkillä ja on kattonut jo pitempään, että sillä metässä on noita kuula-asseen kuulia vaikka kuinka paljon. Niin otettiin sitten näitä ja nämä on ehkä vähän sopusuhtaisempia, on nämä vähän liian isoja edelleenkin, mutta maalataan vihreäksi ja katsotaan, jos ne olisi parempia.
Viimeistä iltaa mennään ennen messuja ja nyt on detskua tehty se mitä tässä vaiheessa pystyy. Sitten pitäisi seuraavaksi vetästä vielä pleitit tuonne penkkeihin ja sitten pleittiä tänne kenttään silleen, että saatais kenttä valmiiksi. Mutta katsotaan onko meillä tarpeeksi. Tosiaan Legon tilaus ei tullut ajoissa, joten jäi vähän vajaaksi, mutta tuolta Naamakirjan Lego-ryhmistä ihmisten joukkovoima riensi sitten apuun ja sain sieltä vähän pleittiä, mutta katsotaan mihin riittää. Voi olla, että päästään vielä messulaareille sitten heti ensimmäisenä lahjakortteja kuluttelemaan, että saadaan kenttäpleitit loppuun. Mutta ei kun hommi! Niin se vaan pihkalla valmistui kun valmistukin. Aika hienoa. Nyt vaan pistetään kamat kassaan ja viedään sinne messukeskukselle ja toivotaan, että saadaan menemään tuo jotenkin järkevästi paloteltuna. Ja tehdään viimeiset detskut sitten siellä. No niin, siellähän se alkas olla. Vielä puuttuvia osia koluamaan messulaarilta ja ne kiinni. Tässä on tunti aikaa, kunnes sulkeutuu ovet ja huomenna aamuna sitten aukeaa messuvieraille. Joten vielä viimeiset viritelmät ja off we go. Joo. No niin. Tiukille meni, ovet sulkeutuu juurikin näillä sekunneilla, ollaan jo 3 minuuttia yliajalla, mutta valmista tuli. Hyvältä näyttää. Sitä on messuhuumasta kotiuttu. Melkoinen rypistys oli, mutta tulihan siitä valmista. Aika mukava projekti oli sinällään, että tuommoinen elämän ensimmäinen isompi Lego-rakennelma. Kivahan noita on tehdä, ainoa vaan, että vähän kiire tahto tulla tässä loppumetreillä. Tää oli lisää näitä maailmaa, niin ihmiset pelastuu. Ja aikahan tähän meni sen verran, että varmaan olisi oikein pienmuotoisen stadionin rakentanut tosiaankin tuossa samassa ajassa. Elikkä ehkä semmosen... Niin mä veikkaan, se on 3 päivää. Ei riitä mihinkään. Joo. Ihan terve. 2 viikkoa. No sitten ehkä jos laskee niinku kokonaiset vuorokauden tunnit, niin ollaan jo lähellä. En tiedä, oliko tämä kovin järkevää sijoitus rahallisesti tai millään muullakaan tavalla. Ei ainakaan tolle parisuhteellisesti emäntä alkaa olla aika hiilenä, että voisit tehdä välillä jotain hyödyllistäkin. Mutta tulipahan tehty. Mutta näin. Täällä tehdään tämmösiä ja jos jonkinlaisia projekteja kinosteleepi, niin pistähän kanavata seurantaan. Ja vielä semmonen homma, että tuolla nyt funkkaa IG-puolella on sitten kaikenlaista pikku lisää tarinaa sitten aina kun tullaan jotakin upgradea johonkin projektiin tai sen semmoista. Ja nyt varmaan Lego-messuita ehkä jotakin tarinan tynkää, niin otahan IGkin seurantaan. Jatketaan kesää eteenpäin.